sitten Pekka Ripatti ottaa lavan haltuunsa ja täällä on 7 tuolia ja odotamme teille istumaan Hanna Kososta keskustasta, Anders Adlercreutzia RKP:stä, Silvia Modigia vasemmistoliitosta, Veli Liikasta vihreistä, Harri Jaskaria kokoomuksesta, Johanna Ojala-Niemelää SDP:stä ja Eija Liinakoskea perussuomalaisista. Hyvä. Tämä on Pekka Ripatti Energiavirastosta ja vedän tämän paneelin. Ja meillä on aika tiivis aikataulu tässä, joten mä kerron vain lyhyesti tämän rakenteen. Esittelen teidät, sen jälkeen mä esitän teille jokaiselle lyhyen kysymyksen ja sitten siirrytään vähän muihin aiheisiin tässä. Mutta nämä aiheet käsittelee tietysti lähienergiaa, koska olemme Lähienergialiiton ja sitten muiden vastaavien pienenergian käyttöä ja kulutusta edistävien liittojen tapahtumassa. Meillä on täällä ammattipoliitikkoja paikalla ja heistä ensimmäisenä siellä on Hanna Kosonen, Savonlinnasta keskustan edustaja. Sitten on Anders Adlercreutz Kirkkonummelta, RKP. Silvia Modig, Helsinki ja Vasemmistoliitto. Veli Liikanen Mikkelistä. Minkälainen vaalipöhinä on siellä Etelä-Savossa liikkeellä nyt? Meillä on ihan vahva vaalitus. Hyvä. Harri Jaskari, Pirkanmaa ja kokoomus. Ja sitten meillä on Eija Liinakoski täältä Vantaalta, perussuomalaiset. Minkälainen vaalipöhinä on Vantaalla? Oikein hyvä ja mahtava. Ja musta oli aivan ihanaa tulla tänne kansanedustajien joukkoon, koska en ole vielä, mutta toivottavasti vaalien jälkeen. Tämä ympäristö on mun juttu. Hyvä. Ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin mä esitän yhden kysymyksen tästä Harri Jaskarille, koska tammikuun 11. päivä Suomen Kuvalehti julkaisi tämmöisen energia-ilmastokyselyn puolueiden puheenjohtajille ja ainakin mun jogurtit meni poskeen, kun mä luin tätä kokoomuksen vastausta, jossa esitettiin väittämä, että parannamme uusiutuvilla energialla tuotetun sähkön pientuotannon edellytyksiä. Kokoomus oli ainoa puolue, joka ilmoitti, että näin ei tule tapahtumaan. Miksi? En tiedä, kuka tän on vastannut, mutta joka tapauksessa laita pesulan lasku siitä jogurtista. Sillä lailla, ei ne ole, ainakin ne ihmiset kokoomuksesta, väitän allekirjoittanut, olen myöskin energiaremonttiryhmän puheenjohtaja, niin kuin tämä aamupäiväkin ja aamuhetki osoitti, niin tällaisella kuluttajalähtöisellä pienenergian kysynnän joustolla, myöskin tuotannolla, on aika huikeat mahdollisuudet. Mutta se, ihan niin kuin tämä Karoliina sanoi, niin oleellinen seikka on se myöskin, että miten tämä kokonaisuus hallitaan. Että meille poliitikoilla on aina se, että silloin kun on 3 päivää sähkö pois, niin silloin rupeaa ehkä tulemaan valituksia. Nyt innostuttiin liikaa. Sen takia tämä hallinta on myöskin erittäin tärkeä. Kiitos. Pidetään vastaukset lyhyinä. Mä vaihdan tänne toiselle puolelle, kun täällä mikki toimii. Mutta otetaan nämä pikakysymykset tässä ensin. Mä oon vähän tarkastellut teidän näitä vaaliohjelmia, mitkä liittyy energiaan ja ilmastoon ja poiminut sieltä jotakin asioita. Otetaan Hannalle tässä ensimmäinen kysymys. Teidän ohjelmassa lukee, että sääntely ja esteet on purettava, jotta pientuotanto, energiavarastointi ja kysyntäjousto pääsevät kehittymään. No, tulisiko keskustan mielestä sähkömarkkinalaki esimerkiksi avata niin, että aurinkosähkön tuotanto ja käyttö mahdollistuisi samoissa kiinteistökokonaisuuksissa? Kyllä tulisi, ja tässähän nyt on tämä mittaridirektiivi, joka tässä on estänyt meitä niin toimimasta kuin energiaministerit meillä kaikki suunnilleen onkin, että sitä odotetaan ja se on valmistelussa kyllä. Mutta miten tämä sähkömarkkinalaki, tulisiko se avata? Siis siltä osin, että se mahdollistuu, mutta tämä pitää aika lailla kokonaisuus katsoa uudelta kantilta, niin kuin tässä hyvin alustuksissa tuli ilmi, että se oikeasti se pientuotanto mahdollistuu, mutta sitten tietysti hallitusti tuo Harri tuossa myös sanoi siitä, että tämä toimitusvarmuus pitää olla kuitenkin Suomessa olemassa ja mä luulen, että tässä joudutaan avaamaan. Hyvä. Sitten otetaan Andersille kysymys. RKP:n ohjelmassa lukee, että ohjausmenetelmien on edistettävä kestäviä valintoja ja tuettava ympäristö- ja ilmastotavoitteita. No, tällä hetkellähän meillä esimerkiksi sähkön alkuperätakuun myynti edellyttää, että myytävä yksikkö on vähintään megawatti.
Tulisiko esimerkiksi tätä purkaa siten, että pienempiäkin yksiköitä voitaisiin myydä uusiutuvina? Käytännössähän se on uusiutuvaa, mutta hallinnollisesti ei, koska ne ei mahdollisesti jää tämän 1 megawattirajan alapuolelle. No, pakko nyt myöntää, että tätä yksityiskohtaa nyt en niin kuin detaljitasolla tunne, mutta noin kuin sen ilmaiset, niin kyllähän se tuntuu järkeen käyvältä. Että sehän on selvä, että jos meillä on niin kuin esteitä sille, että pienetkin yksiköt pääsee markkinoille, pystyy niin kuin toimittamaan energiaa, ja jos me halutaan niin kuin hajautettua energiatuotantojärjestelmää, jossa ei enää olla niin kuin 2-3 kattilan varassa, vaan sitä olisi paikallisesti niin kuin oikeasti käytettävissä, niin kyllä me tällaisia esteitä halutaan purkaa. Ollaanko me liikaa vangittu tämä regulaatio ja järjestelmät tämmöisen niin kuin suuren mittakaavan toimintaa? No, muista on ihan selvä, että näin on. Siis Hanna nyt nosti esille tämän niin kuin paikallisen tuotannon. Se on yksi esimerkki siitä, että me tavallaan ollaan niin kuin mahdollistettu asioita, mutta sitten kuitenkin tehdään sitä niin kuin käytännön tasolta vähintäänkin hankalana, joskus todella siitä tehdään niin kuin epäkannattavaa, että meillä on niin kuin tietty osa siis sektorista elää siinä vanhassa maailmassa, eikä ole pysynyt kehityksen. Hyvä. Kehityksen perässä. Mennään eteenpäin. Vasemmistoliitto kertoo ohjelmassaan, että ympäristölle haitallisia tukia voidaan leikata 500 miljoonaa ja tukea uusiutuvaa energian käyttöä ja energiatehokkuuden parantamista. Minkälaisilla tuki-instrumenteilla te tukisitte uusiutuvaa energiaa? No varmaan se liittyy just niihin elementteihin, mistä täällä on tänään hyvin puhuttu. Meidän pitää päästä hajautettuun tuotantoon, meidän pitää tukea pientä tuotantoa ja meidän pitää, niin kuin mä katson aina niin kuin helsinkiläisen päättäjän näkökulmasta, että kun meillähän se suurin kysymys on se, että meidän pitää saada puhdas kaukolämpöverkko. Ja sen lisäksi meidän pitää saada niin kuin taloyhtiöt, yksittäiset kiinteistön omistajat siihen mukaan. Mutta me ollaan tosiaan lähdetty siitä, että se iso systeeminen muutos tapahtuu siitä, että me ollaan merkitty 500 miljoonan eurosta niistä haitallisia yritystukia, jotka sitten mieluiten ohjataan uudella tavalla, jotta se koko systeemi muuttuu. Jos puhutaan tuki-instrumenteista, niin oletteko te verojen vai tukien kannattajia? Sekä että. Okei. Koska veroillahan ohjataan kulutusta, käyttäytymistä, mutta sitten tuilla pystytään tekemään sysäyksiä myös, pystytään saamaan uutta aikaan. Että tarvitaan ehdottomasti molempia. Okei. Sitten mennään veliin. Vihreät on maininnut ohjelmassaan, että fossiilisten tilalle uusiutuvat ja päästöttömät ratkaisut, tuuli, aurinko, kestävä bioenergia, suuren ja pienen kokoluokan maalämpö, hukkalämmön talteenotto, energiatehokkuus, älyverkot ja energiavarastointi. Mikä on vihreille kestävää bioenergiaa? Hienoa, että pyytänyt minua luettelemaan tuota pitkää listaa ulkoa, vaan toistit se meidän puolestamme. Kestävää bioenergiaa varmaan lyhyesti sanottuna kaksi keskeistä esimerkkiä siitä on tästä, niin kuin metsäteollisuuden sivuvirtojen tyyppiset asiat ja hakkuutähteiden tyyppiset asiat. Esimerkiksi meillä Mikkelissä laitetaan viereisestä sahasta, sahan vieressä olevaan kaukolämpökattilaan sahanpurua, se on varmasti kestävä ratkaisu. Ja toinen on sitten tämä biokaasun taustalla olevat maatalouden sivuvirrat ja jätevirrat, eli niin sanottu peltobiomassa ja muut maatalouden biomassat. Okei. Sitten mennään Harriin. Teidän ohjelmassa mainitaan, että kaikki uudet energiatukipäätökset kohdennetaan ja tulevalla hallituskaudella muuhun kuin polttoon perustuvaan teknologioihin. Mitä nämä teknologiat on? Jälleen tänä aamuna niitä on otettu esille. Eli kysymykset on vaikka lämpöpumpun ratkaisut. Meidän täytyy tosi tarkasti myöskin juuri tämä bioenergiapuoli katsoa, että pitääkö se olla lähes kaikki liikenteessä tämän tyylisissä asioissa. Ja sitten polttamiseen liittyvät energiaratkaisut voidaan ilmeisesti aika hyvin jo kääntää tosiaan lämpöpumppukuvioihin, eri energiaverkkojen yhdistämiseen, siihen liittyviin varastointeihin. Tässähän puhuttiin jo lämpövarastoista. Ja on se aika hassu tilanne tietyllä, että nyt me tuotetaan esimerkiksi Helsingissä fossiilisella, sitten käännetään kenties bioon, vaikka me voitaisiin esimerkiksi teollisuuden lämpö katsoa siitä, että se tulisi samaan verkkoon. Eli nyt kattaa kaikki potentiaali käyttää ja sitten kohdistaa esimerkiksi bioenergia liikenteeseen tai vastaamaan, koska siellä on todella voimakkaasti tarpeita sillä sektorilla. Eli musta tämä aamupäivä oli hyvä. Tuliko vastausta vai puhunko jotain? Kyllä, sinne päin. Kuuluuko merituulivoiman tukihuutokauppa teidän työkalupakkiin? Mä luulen, että jos multa kysytään, niin ei.
Selvä. Koska siellä perustelukin täytyy sanoa, että nythän on aika mielenkiintoista, että tämä maatulivoima on päässyt jo niin kuin voimakkaasti eteenpäin, se on tullut markkinaehtoiseksi. Ja mielenkiintoinen, että kun me tehtiin se huutokauppa, kaikki on tuulivoimaa, vaikka se on markkinaehtoista. Okei, sitten otetaan Eija. Teidän ohjelmassa sanotaan, että laajapohjainen energiatuotanto tukee muun muassa kotimaista ostovoimaa. Puhutte myös sähkön omavaraisuudesta ja sen tarpeellisuudesta. Haluatteko te irrottautua pohjoismaista sähkömarkkinasta? Kuule, nyt voin sanoa rehellisesti, että ei harmaan kirjavaa aavistustakaan, koska siellä eduskunnassa en istu. Mutta mä voisin sanoa, että omavaraisuus on äärimmäisen tärkeä Suomelle. Mehän käytetään tosi paljon ydinvoimaa ja suurin osa siitä hyvin paljon ostetaan ulkomailta. Että kyllä tämä on tosi hyvä tämä paneeli, että me tutkitaan näitä suomalaisia vaihtoehtoja. Ja oli ihanaa kuulla, että metsät kasvaa tosi paljon, paljon enemmän kuin niitä on oletettu tähän mennessä kasvavan. Ja pakko nostaa pari mun henkilökohtaista lempilasta esille. On aurinkopaneelit. Niitä pitäisi tukea paljon enemmän. Ja tämä on nimenomaan sen takia, että näitä eri energiamuotoja tuetaan tosi paljon valtion rahoilla. Niin tuetaan sellaisia energiamuotoja, mitkä hyödyttää kansalaisia. Eli lämpöpumppujärjestelmät ja aurinkopaneelit. Jokainen, jolla on oma katto, voi pistää aurinkopaneelin. Oli se kerrostalo, toimisto, omakotitalo tai vaikka pihalle. Niin tätä mä itse haluaisin, että tuetaan paljon enemmän. Toki aurinkoa ei tule marraskuusta tammikuulle, mutta muuten sitä voisi niin kuin hyödyntää paljon enemmän. Kiitos. No niin, nyt on tämmöinen lämmittelykierros päästy liikkeelle tässä. Haluatteko te kommentoida toistenne kommentteja tässä lyhyesti ennen kuin lähdetään liikenteen puolelle? Tuliko mieleen jotain siellä? Annetaan mennä. No se liikenne on siksi tärkeä asia, että päästökauppasektoria hoitaa päästökauppasektorin päästöjen vähentämiskeinoja ja päästöoikeuden hinta ohjaa sitä mekanismia. Mutta liikenne on yksi taakanjakosektorin keskeinen osa, ja 90% liikenteen päästöistä syntyy tieliikenteessä. Eli henkilöautoliikenne on aivan keskeisessä roolissa siellä. Nyt nykyisessä energia- ja ilmastostrategiassa, joka annettiin siis 2016, niin tavoitellaan 30% säästöjä vuodesta 2030 vuoteen 2030 mennessä. Pitäisikö teidän mielestä tätä tavoitetta kiristää esimerkiksi 50%. Ja tämä 50% on aika lailla linjassa, sit, jos tavoitellaan näitä Suomen tavoitteita ja sitten edetään tähän 1,5 ja Pariisin sopimuksia ja niin edelleen. Lähdetään täältä Hannasta vaikka liikkeelle ja edetään sitten sen mukaan. Sanotaan nyt suoraan tämä, että tämä ei olekaan mikään ihan helppo paneeli. hyviä kysymyksiä. Siis mehän ollaan 8 puolueen kesken sitouduttu tähän 1,5 asteen tavoitteeseen, että sen mukaan niin kyllähän se pitäisi silloin olla näin kuin on laskettu. Ja jos näitä keinoja mietitään, niin mennään niihin keinoihin tämän jälkeen. Otetaan, että okay, pitääkö tavoitteita kiristää, niin se on se pointti. Kyllä, pitää olla 1,5 asteen linjassa. Joo, jos aikaisemmin on siis tässä virallisella taholla puhutaan vielä 250 sähköautosta vuoteen 30 mennessä ja Sitra ja monet muut puhuu 800 000, niin onhan siinä niin kuin iso ero, mikä myös kertoo sen, että se 30% niin kuin ei riitä, jotta me päästäisiin 1,5 asteeseen, eli pitäisi kiristää. Pitää kiristää, ja kun mietitään näitä päästövähennys niin kuin määriä, niin pitää ymmärtää, että jos mietitään ilmastonmuutosta kokonaisuutena, niin se reseptihän sen torjumiseen on se, että päästöt alas, nielut ylös, ja rahoirat tukemaan sitä ekologista järjenrakentamista. Eli se, että mikäkin prosentti on, riippuu siitä, miten ne muut toimet vaikuttaa, jotta se lopputulos on se 1,5 astetta. Mutta kyllä, pitäisi kiristää. Ja tämä eduskuntapuolueiden yhteinen, tai kaikkien muiden paitsi perussuomalaisten mukana oleva yhteinen ilmastolinjaus, on kyllä siis todella merkittävä. Siinähän me myös lähdetään EU-puheenjohtajakauteen vaatien, että EU-tasolla myös 2030 päästövähennystavoitteita kiristetään vähintään 55%. Joo, kyllä pitäisi. Liikenne on merkittävä osa meidän päästövähennysurakkaamme ja tahtia pitää kiristää nykyisestä kaikilla sektoreilla. Mutta erityisen hyvin tätä perustelee minusta se joulukuussa ilmestynyt hiilettömän liikenteen asiantuntijaryhmän raportti, jonka ministeriö alla tehtiin. Eli Ilmo 45. Ilmo 45, muista aina sitä oikean lyhen.
Mutta niin, siinä kuvataan hienosti se kokonaisuus, haasteen kokonaisuus, mikä eessä on, ja on selvää, että vähintään 50% pitäisi olla tämä vähennys. Kyllä mä oon kanssa samaa mieltä siitä kirittämispuolesta, mutta tämä on vähän vaikea niin kuin vastata, jos ei saa kertoa niin kuin keinoja kenties jatkossa, koska se pitäisi myöskin olla hyvin hallinnassa, että ihmiset motivoituisivat siinä kysymyksessä, vaikka autoveron poistamisesta ja vastaavasta keskustella pitäisi. Eli ne keinot, että sitten ei tapahdu niin, että yhtäkkiä joku ei saa ajaa autoa ja sitten ei ole varaa ostaa uutta autoa. Mutta mennään keinoihin tämän jälkeen. Laimipointti on vaan se, että mä pari päivää sitten vaikka Nesteen uuden toimitusjohtajan kanssa keskusteltiin, niin on tämä mielenkiintoista, kun esimerkiksi dieseliä käytetään maailmassa 900 miljoonaa tonnia, ja tällä hetkellä on biodieseliä käytettävissä 5 miljoonaa tonnia. Tämä on aika pitkä matka vielä, jolloin täytyy miettiä niitä kompensaatiokeinoja, vaikka niin, että jos päästää CO2, niin silloin täytyy myöskin laittaa toiseen suuntaan, eli tämä nielupörssi ehkä on sellainen ratkaisu, mikä voi olla suuri kysymys jatkossa. Mitäs Eija, kiristetäänkö liikenteen päästötavoitteita? No, täällä on ilmeisesti vastattu jo perussuomalaisten puolesta, mä huomaan, mutta mä sanoisin itse, että... mä sanoisin kyllä, että kyllähän Suomessa niin liikennettä tarvitaan ja onhan täällä pitkät välimatkat. Ja miksi? Me keskustellaan koko aika, että autoilua pitää hirveästi kiristää. Voi kun me keskusteltaisiin yhtä paljon siitä, että lentoliikennekin tuottaa tosi paljon niitä päästöjä. Ja sitten toinen, että... Mutta mä oon itse niin ympäristöihminen, että mä oon tosi kannatan sähköautoilua myöskin, vaikka itsellä kyllä on diiseli ja vielä neliveto. Ja johtuu siitä, missä mä asun. Mä haluan kiitos sinne mun kotipihallenikin mennä. Sähköauto ei välttämättä menisi. Mutta kiitos. Hyvä. Tosiaan lentoliikennekin on tärkeä asia, mutta mittasuhteet ehkä kannattaa ottaa huomioon, että nyt puhutaan ihan muutamasta prosentista liikenteen päästöistä ylipäätään, että tämä tieliikenne on se ratkaiseva asia. Ja mennään nyt keinoihin. Eli mitkä olisi teidän mielestä sellaisia ohjauskeinoja, millä nyt tätä henkilöautoliikenteen päästöjen vähentämistä voitaisiin toteuttaa. Meillä on tässä työkalupaketissa on ajoneuvovero, polttoainevero, meillä on erilaisia kieltoja, on puhuttu polttomoottoriautojen myyntikiellosta, jotkut on puhunut jopa käyttökiellostakin, erilaisia velvoitteita, sähköautojen hankintatukea, latausinfratukea ja niin edelleen. Tässä on tämä keinovalikoima, niin jos käytte vähän sitä läpi, että mitkä on teidän puolueen näkökulmasta ne tehokkaimmat keinot, joilla nyt näihin yhteisesti tässä melkein sovittuihin kiristyviin tavoitteisiin edetään. Ja lähdetään vaikka velistä liikkeelle. Kiitoksia puheenjohtaja. Ihan ensimmäiseksi mä sanon, että mitään liikennesektoria ei voi käsitellä erillään. Että on, joukkoliikenneyhteyksien kehittäminen on keskeisessä roolissa siinä, että myös henkilöautoliikenteen puolella päästään päästötavoitteisiin. Ja sen osalta meidän pitää satsata raideliikenteen kehittämiseen, joukkoliikenteen kehittämiseen kaupunkiseudulla ja myös kevyen liikenteen olosuhteiden parantamiseen, jotta autoilla tarvittaisiin vähemmän tulevaisuudessa. Sen jälkeen kannattaa sitten keskustella siitä, että miten ne autot muutetaan puhtaammalle energiamuodoille. Ja tässä tietysti, niin kuin todettu, niin keskustelussa on monia asioita. Mä kannatan sitä, että me asetetaan selvä jämäkkä tavoite siitä, milloin näiden fossiilisten polttoaineita käyttävien uusien henkilöautojen myynti päättyy. Me ollaan puhuttu sitä vuodesta 2030. Meidän pitää tehdä verouudistus, ajoneuvovero, autovero, käyttövoimavero, polttoainevero, kaikki komponentit huomioiden niin, että se ohjaa päästöttömään ja vähäpäästöisempien autojen käyttämiseen. Ja kolmas tärppi, minkä mä tähän nostan, on tämä työsuhdeautojen ja työsuhdeautoedun muokkaaminen niin, että se sillä puolelle hankitaan niitä nollapäästöisiä autoja, jotta käytettyjen autojen markkinat lähtee liikkeelle. Mä teen ihan tarkentavan kysymyksen velille. Kun sä puhuit ajoneuvoverosta, niin tarkoittaako tämä teidän ohjelmassa jotenkin, että ajoneuvoveron tasoa muutetaan siten, että sen koko verokertymä voisi jotenkin muuttua, vai tarkoittaako tämä jotain uutta kohdennusta? Nythän puhutaan 1,2 miljardin verokertymästä. Ennen kaikkea sen uuden kohdennuksen kautta, kuten mä sanoin, niin koko tämä kokonaisuus myös liittyy toisiinsa autoverosta lähtien, mutta että se perusperiaatteen pitää olla se päästöporrastuksen vahvistaminen ensin. Mennään sieltä Harrista ja sitten tullaan Eijasta tänne. Kuten jo aikaisemmin sanoin, niin me tarvitaan sellainen niin kuin jämäkkä, mutta hallittava muutos, miten nämä tapahtuu, tämä vähäpäästöisiin autoihin siirtyminen.
Ja jos pohjana sanoo sen, niin onhan se aika uskomatonta, että tällä hetkellä tuodaan 40 000 autoa vuodessa ulkomailta. Ja ne on aika monet myöskin aika suuripäästöisiä autoja. Jolloin ratkaisu yksi on se, että autovero pitäisi laittaa alas. Jolloin niitä ostetaan kotimaassa ja sitten siinä liittyy vielä se, että ne olisi huomattavasti vähän päästöisempiä. Tällä hetkellä taitaa olla 12,5 vuotta autojen ikä. Mutta sitten seuraavaksi ihmisillä pitäisi olla mahdollisuus hankkia niitä. Ja jos tällä hetkellä autojen taitaa olla keskihinta 3800 euroa, mitä niin kuin myynnissä on, ja se maksaa edelleenkin se sähköauto tai nollapäästöinen 25-30 000 euroa, ei ole muuten ihan kaikilla varaa siihen juttuun. Jolloin ehkä meillä pitäisi olla työsuhdeautoetu sellainen systeemi, että nollapäästöiset vaikka olisi työsuhdeetu, että se olisi puolta halvempi, jolloin 3 vuoden päästä voisi olla niitä autoja jo käytettävissä huomattavasti edullisemmin, jotka on lähellä nollapäästöisiä olevia autoja. Sitten kyllähän tämä liikennepalveluna. Nythän esimerkiksi tietyt yritykset jo haluaisi nähdä liikennepalvelun, tämä maassysteemi, mobility as a service. Ei välttämättä hankita autoja, vaan otetaan, jos ajatellaan, mennään junalla Tampereelle, otetaan se sieltä rautatieasemalta vastaava. Mutta mä oon juuri tällä viikolla keskustellut verottajan kanssa. Verottaja on vieläkään pystynyt tekemään, että paljonko se verotusarvo on, jolle se on niin kuin yleistynyt ollenkaan tämä juttu. Ja sitten täytyy ottaa huomioon, että erilaiset tarpeet on niin kuin kaupungin hipstereillä, joukkoliikenteen puolen osalta ja sitten maaseudun ihmisillä, joka aidosti tarvitsee kovasti autoa. Ehkä meidän joku tällainen vyöhykekuvio täytyisi miettiä niin, että kaikki näkisivät, että tämä on hieno uudistus, joka itse asiassa vähentää meidän liikenteen kustannuksia, koska on paljon vähäpäästöisempiä ja vähäkulutuksempia autoja. Ja kun kaikki tietää, että vaikka sähköauto tai sitten mielenkiintoinen on nämä vetyautot tulevaisuudessa. Ei pitää olla teknologianeutraali, tavoitte on vaan se päästöjuttu, ettei kohdisteta yhteen. Siellä on nämä polttokennosysteemit 2030 esimerkiksi tulossa. Niin se täytyisi olla niin, että ihmiset näkee, että tämä on hieno uudistus. Vähän voi uhdata siihen, mutta siihen on varaa ja kaikki pääsisi mukaan. Hyvä. Eija, mainitsit, että sähköautot ovat lähellä sydäntä, niin miten niitä sähköautoja saadaan lisää liikenteeseen? Sähköautot on ihan hyvä, kun niitä maltillisesti nostetaan. Me tarvitaan se sähkö myös niihin jostain. Ja sen takia se sähköauto on mun sydäntä, koska mä haaveilen niistä aurinkopaneeleista omallekin katolle. Ikävä kyllä meni tähän vaalikampanjaan, nyt taisi mennä ne mun aurinkopaneelirahat. Eli hienoa. Mutta sitten minkä takia me tuodaan Suomeen käytettyjä autoja, varsinkin Saksasta? Saksalaisille, kun autot ei kelpaa, niin ne rahdataan tänne. Eihän siinä ole mitään järkeä. Eli toisin sanoen, uusien autojen ostamista pitää tukea niin, että ihmisillä on varaa siihen ostaa. Eli hienoja kommentteja tässä vieressä. Eli vaikka se ei olisi sähköauto, mutta se olisi kuitenkin vähäpäästöisempi. Eli sillä päästäisiin vaikka kuinka pitkälle. Että tätä kannatan. Hyvä. Mennään sitten Hannaan. Mitkä ovat keskustan teesit? Tätäkään ei voi niin kuin yksittäin ajatella, eli kyllä tässä tarvitaan myös semmoinen kokonaisvaltainen uudistus, ja löysin vielä siihen lisäksi nämä väylät, joo, mitkä pitäisi kanssa ottaa mukaan. Tässä oikeastaan muut on luetellut jo muut uudistukseen liittyvät asiat, mutta jos mietitään nyt, että meillä on 2,7 miljoonaa autoa, mutta oikeastaan kaikki on polttomoottoriautoja, ja tämä sekoitevelvoite tekee 20% niin sen, että 500 000 autoa tällä hetkellä kulkee päästöttä, niin päästään näihin lukuihin. Ja Suomessa se on mahdollista, että dieselautoillakin pystytään ajamaan aika päästöttä, jos tankataan MyDieselia, se on 90% niin kuin päästötöntä. Eli sillä tavalla kohtuu tiellä ollaan, mutta missä meillä on se valtava potentiaali lyhyellä tähtäimellä nimenomaan, niin on todella kaasuautot. Eli tässä oli hyvä alustus äsken siitä, että meidän pitää oikeasti siinä päästä niin kuin eteenpäin. Ne kaasuautot on sitä paitsi lisääntynyt Suomessa huomattavasti nopeammin kuin sähköautot. Ja mä itsekin ostaisin tuon kaasuauto, jos vaan olisi semmoinen tankkauspiste jossain. Eli tässä on niin kuin valtava, täytyy rakentaa kokonaan niin kuin infra sen suhteen. Ja onko sulla ajosädeahdistusta? No kyllä se ahdistus. Se ahdistus alkaa varmaan ainakin viikonloppuna vähintään. Kun tietäisi on laajempi ilmasto. Ei kun ilmastoinnostus. Meidän pitäisi innostua tästä asiasta, koska Suomella on niin paljon ratkaisuja tähän asiaan.
ja tuota, myöntää se, että sähköistyminen tulee, se on aivan välttämätöntä ja näin tapahtuu, mutta ollaan niin kuin realistia sen suhteen, että millä aikataululla. Ja me ei olla lähettämässä kieltämään mitään, vaan markkinoiden täytyy hoitaa tämä asia ja tota, tietenkin niin kuin sit sillä kokonaisuudistuksella, johon tarvitaan muutakin kuin tällä hetkellä on, se on vaan siinä polttoaineverossa se meidän tota, päästöt, vähäpäästöisten tukeminen, meidän pitää saada kaikki veroluokat ja tota, tämä taloudellinen ohjaus siihen mukaan. Hyvä. Anders? No, tässä on nyt vaikea enää tässä vaiheessa kovin paljon uutta sanoa, mutta tuota RKP:n ilmasto-ohjelmassa ollaan kiinnitetty huomiota nimenomaan näihin työsuhdeautoihin. Sen verotusarvoa säätämällä pitäisi tehdä siitä, tai vähäpäästöisestä kautta sähköautosta se itsestään selvä vaihtoehto. Autoveroa en lähtisi poistamaan. Se on aika tehokas ohjauskeino siihen, että painotetaan vähäpäästöisiä autoja. Sinänsä kun puhutaan näistä verotuksista, niin mehän mennään niin kuin aika janalla siirrytään kohti tulevaisuutta, jossa uskotaan, että autot on äärimmäisen vähäpäästöisiä. No nyt meillä on autovero käytössä, jolla ohjataan ostoa. Meillä on polttoaineverot, jolla tavallaan tehdään kannustin siihen, että niitä kulutettaisiin vähemmän, eli olisi vähän päästöisempiä autoja. Jossain vaiheessa sitten, kun nämä polttoaineet häipyy, niin miten me silloin se ikään kuin raha otetaan sisään? Silloin pitää mennä jonkinlaisen GPS-pohjaiseen, josta jo kerran yritettiin asiaa saada liikkeelle, mutta se nyt kompastui mun mielestä harmittavasti ehkä turhien pelkojen saattelemana. Eli ei voida nyt sanoa, että mikä se ratkaisu on vuonna 30, vaan on niin kuin tietty siirtymä, jossa niin kuin oikea-aikaisesti pitää sitä vauhdittaa oikeaan suuntaan. Ja se tarkoittaa, että tänään verotetaan ostoa, tulevaisuudessa ehkä vähän enemmän polttoaineita kuin nyt, ja sitten jossain vaiheessa siirrytään niin kuin ihan muihin verokeinoihin. Sä mainitsit, Anders, tuolla viime syksynä Hesarin talouden puolustuskurssilla semmoisen ajatuksen, että ylipäätään luovutaan tästä tukipolitiikasta, siirrytään enemmän sinne veropuolelle. Eikö tämä ollut se sun ajatus siellä? Se oli tässä tota, yritystukikeskustelussa, että jos sieltä nyt paikallistaan ne yritystuet, joita selkeästi kilpailukykyä parantavia, eli kilpailua käytännössä vääristäviä, niin jos ne niin kuin neutralisoisi sillä, että tota, sen summan siirtää suoraan yhteisöveron alennukseen, niin silloin luodaan tasainen pelikenttä. Se oli tällainen yksinkertaistettu niin kuin yritysmaailman niin kuin ravistus, mutta Joo, mä muistan sen. Joo. Silvia, jos ajatellaan ohjauskeinoja, niin tuet ja verot, nehän kohdentuu vähän eri tavalla, eri lailla väestöryhmiin, eri tuloluokkiin ja niin edelleen. Niin kumpi teille on parempi ohjauskeino tämän liikenteen vähäpäästöisyyteen, verot vai tuet? Mä voin vastata vielä kolmannenkin kerran sulle, että molemmat tarvitaan. Kumpi on parempi? No se riippuu siitä, Suomihan on aivan valtava maa, eli meillä on aivan erilaisia tarpeita. Et jos me ajatellaan, miten me päästään liikenteen päästövähennyksiin, niin henkilöliikenne on sähköistettävä ja se sähkö on oltava puhtaasti tuotettua. Mutta samaan aikaan on hyväksyttävä se tosiasia, että niitä liikennesuoritteiden määrä pitää vähentää. Ja se ei tietysti onnistu harvaan asutulla seudulla, mutta esimerkiksi täällä Helsingissä se onnistuu aika helposti panostamaan joukkoliikenteeseen, ruuhkamaksuihin. Ylipäätänsä koko Suomessa liikkuminen raiteilla pitäisi olla helpompaa, edullisempaa, nopeampaa, jotta olisi houkuttelevia vaihtoehtoja. Joten eri puolille, eri tilanteissa asuville se vaaditaan erilaisia keinoja. Me nähdään, että autoiluun liittyvät verot, niin se paras tapa on päästöporrastus. Mutta sitten on otettava huomioon se, että kyllä varmasti on monia, jotka tällä hetkelläkin haluaisi ostaa sen sähköauto, mutta siihen ei yksinkertaisesti ole varaa. Eli se on se iso siirtymä, josta pitää pitää huolta. Siinä pitää totta kai tukea sähköautojen hankintaa, mutta sekään ei auta sitä pienitulosta, joka nyt haluaisi siirtyä sähköautoon. Sen takia myös tässä välivaiheessa pitäisi tukea konversioita. Jos sulla on halua tehdä joku konversio, jolla sun autosta tulisi vähän päästöisempi, niin se voi myös olla hyvä askel tässä välissä. Hyvä. Nyt meillä on aika rientää sen verran, että me siirrytään seuraavaan aiheeseen. Ihan vaihdetaan nyt liikenteestä, mennään lämmitykseen. Aika moni puolue on ilmoittanut, että turve on haitallinen polttoaine sen päästöjen vuoksi. Osalla on vähän radikaalimpia ratkaisuja sen suhteen, niin voisitteko te vähän kertoa teidän puolueen näkemyksiä siitä, miten turvetta reguloidaan jatkossa. Ja lähdetään nyt liikkeelle vaikka Silviasta ja tullaan toiseen suuntaan kuin äsken. Turve on selkeästi vaikea kysymys, joka jakaa ihmisiä myös omassa puolueessani.
Mutta tosiasiathan on se, että turve ei voi kuulua meidän palettiin enää pitkään. Ja siitä pitää päästä eroon 30-luvulla. Ja paljon puhutaan siitä, että ohjauskeinot ovat vähentävässä turvetta koko ajan, mutta kun katsoo niitä turvekenttäpäätöksiä ympäri kuntia, niin ei se ihan välttämättä siltä näytä. Jos ne ohjauskeinot eivät johda siihen, että 30-luvulla emme enää käytä turvetta, niin silloin tarvitaan kieltoja, koska ilmastonmuutos on siinä pisteessä, että meillä ei ole enää varaa odottaa. Että jos ei selvästi nähdä, että ne ohjauskeinot taitetaan, niin silloin turpeesta pitää luopua. Ja ne alueet, mitä se sitten koskettaa voimakkaammin, niin sinne pitää sitten kohdentaa tukitoimia, koska se on myös hyvin alueellinen kysymys, se turve. Silloin pitää auttaa siinä siirtymässä. Odotetaan Anders. Mukava, että turvekysymys jakaa vasemmistoliittoakin. Joo, siis me ollaan linjattu, että fossiilisista energiatuotanto pitää olla fossiilivapaa 30-luvulla. Se tarkoittaa, että 30-luvulla turve poistuu valikoimasta. Riippuen tietenkin, miten päästökauppa kehittyy, niin se voi olla, että se poistuu ennen sitäkin, että sen kilpailukykyään on heikkenemässä, enkä nyt itse asiassa tiedä, minkälaisia päästökauppahintoja se edellyttää, mutta jos nyt ollaan siellä 40 hujakoilla, niin silloin varmaan turveen osuus on huomattavan pieni. Ellei se itsestään poistu, niin sitten pitää ottaa toisia keinoja käyttöön, mutta sanotaan, että elinaikaa on sillä runsaat 10 vuotta, ja sen jälkeen pitää olla toiset korvaavat polttoaineet käytössä. Hanna. Turveteollisuus on itsekin todennut, että 30-luvulla heillä varmaan tämä energiaturpeen käyttö tulee loppumaan tai meiltä. Meidän puolue niin ei lähtisi kieltämään, koska nähdään, että tämä päästökauppa kyllä tulee hoitamaan aika lailla tämän turpeen alasajon. Eli me niin kuin ihan oikeasti me tarvitaan vielä sitä turvetta energiaanakin, jos mietitään, että meillä on näitä kattiloita ympäri Suomea vaikka kuinka paljon, ja me tarvitaan niin kuin siinä sivupolttoaineena, jotta se puu palaa niin kuin vähemmän päästävästi muun muassa. Eli tämä on niin kuin myös tosi iso kustannuskysymys, jos olisi kiinnostava kuulla niin kuin sitten näiltä, jotka haluaa kieltää kokonaan turpeen, vaikka 2030 tai 2025 taisi olla jollain, niin minusta olisi kiinnostavaa kuulla nimenomaan sitten, että kuinka se kustannetaan, nämä kattilat. Niitä on nimittäin tosi paljon vielä, ja kuinka Suomi sitten lämpiää. Varmasti tässä oli hyviä niin kuin, puheenvuoroja äsken siitä, että miten voidaan niin kuin korvata, ja mikä tulee olemaan varmasti se tie sitten, mutta hallitusti tämäkin pitää hoitaa, ja sitten aina pitää olla tarkkana, että puhutaan energiaturpeesta ja sitten puhutaan siitä toisesta turpeesta. Sitä, mitä käytetään kylpylöissä. No joo, juuri naamaan voisi tänäkin aamuna laittaa sitä varmaan. Hyvä, annetaan Eijalle. No ihan 10 sekuntia. Miten tämä sitten tehdään? Niin tällä hetkellähän meillä on monissa energiayhtiöissä pöydällä investointipäätöksiä siitä, että tehdäänkö uusia investointeja, jotka nojaa just tämmöisiin turpeen sekakäyttökattiloihin. Eli nyt pitäisi saada se näkymä tulevaisuuteen semmoiseksi, että näitä virhearviointia ei enää tehdä, jotta se ei tulisi niin kalliin. Nyt pannaan Eijalle. Joo, eli Vantaa Energiakin käyttää turvetta ja muistaakseni 10% kattilaan sitä laitetaan, että se palaisi puhtaammin ja että se kattila kestäisi pidempään. Eli sille tällä hetkellä on käyttöä. Ja toinen juttu taitaa olla niin, että turve kasvaa nopeampaa, kun sitä sieltä ylös otetaan. Muuten sitten tähän mä nyt osaa sen lahjakkaampaa kommenttia antaa, että jos tämä nyt riittää. Kiitoksia. Hyvä. Annetaan sitten Harrille. Mä olen aika paljon kans laittanut merkille, että kyllä turveteollisuuskin näkee, että se on niin kuin lähes kokonaan häipymässä 2030-luvulla. Että puhutaan paljon enemmän kasvuturpeista ja puhutaan, että turvetta voidaan käyttää kaiuttimissa ja voidaan tehdä kaikenlaisia turveseiniä ja vastaavaa. Eli se on hienoa, että se sektori on löytämässä ja löytänyt uusia käyttötarkoituksia. Mun mielestä on annettu hyvin selkeä viesti, että se tulee selvästi vähenemään koko ajan. Eli siinä suhteessa myöskin siellä turveteollisuus näkee se. Mutta niin kuin sanoi Hanna, niin sitä käytetään edelleenkin voiteluaineena, joka vähentää päästöjä tietyllä tavalla siinä nykyisissä kattiloissa.
Sehän oli juuri se meidän statementti kokoomuksen puolella, että ei tulisi enää tällaisia teknologiatukia polttamiseen liittyviin asioihin, jolloin se pitäisi nähdä, että meidän täytyy löytää uusia ratkaisuja. Nyt verotuksesta on niin kuin mielenkiintoinen tilanne, kun me ollaan koko ajan tällä hetkellä katsottu, että ajojärjestys on se, että hiili on kaikista niin kuin haitallista. Tiivistä vähän aikarientää. Tulee, mutta nyt kun hiili ruvetaan kieltämään, niin se on mielenkiintoinen tämä verotuskysymys siinä. Ja niin kuin sanoin, nyt tällainen moderni ajattelu on juuri myöskin tällaista nielukauppaa tai tämän tyylistä. Miten nyt ruvetaan puhua vaikka peltojakin, että ne toimii hiilin, ei olla miten siinä turvepuolella, löytyykö siinä jotain uusia ratkaisuja. Eli katsotaan myöskin teknologiapuolella. Hyvä. Veli. Joo, suhteessa niihin päästövähennystavoitteisiin, mitkä meidän pitäisi saavuttaa, niin kyllä minun mielestä tämän kierroksen puheenvuorot olivat aivan liian laiskoja tämän turpeen alasajon suhteen, että kyllä vauhdin pitää olla nopeampi, jos me aiotaan saavuttaa ne päästövähennystavoitteet, mihin meidän pitää päästä. Meitä vihreitä turvekysymys ei jaa, me ollaan asetettu tavoitteeksi, että 2030 niin kuin kivihiilenkin osalta, niin siihen meidän pitää asettaa tavoite deadline myös turpeesta irtautumiselle, ja se tarkoittaa tietenkin sitä, että se työ pitää aloittaa nyt heti ja nopeasti. Kiellolla vai veroilla? Mulla on myös kotona Excel, jossa on kaikki Suomen turvekattilat listattuna, ja tilannekuva on ihan hyvin esiteltävässä. Joo, mä vastaan tähän kysymykseen kyllä, no. Te puhuu. Me ollaan siis, samalla tavalla kuin kivihiilellä on asetettu se kieltolakitavoite, niin turpeellekin voidaan sellainen asettaa ja kannatan sitä lämpimästi. Siihen kannattaa myös kytkeä samalla tavalla kuin kivihiilen kohdalla oli, niin tällaista porkkana tukea siihen niille, että niitä investointeja lähtisi liikkeelle. Kun päästöoikeuksien hinnat nousee ja kun me alennetaan turpeen verotukea, niin taloudellinen ohjauskeino kaikissa niissä laitoksissa tulee niin kuin näyttämään, että niitä investointeja pitää tehdä ja pitää vauhdittaa, että kyllä se niin kuin, siihen suuntaan mennään selvästi. Ja viimeisenä mä totean siis, että meillä Mikkelissähän tämä muutos on ollut käynnissä jo jonkun aikaa. Meillä kepujohtoinen energiayhtiö on linjannut, että turpeesta pitää päästä eroon 35 mennessä viimeistään. Ja meillä vähennetään koko ajan sekä teknologian että polttoinvestointien keinon turpeen käyttöön. Hyvä. Seuraavaksi keskustellaan vähän siitä, että miten pienmuotoista lämpöä saadaan verkkoihin, kaukolämpöverkkoihin. Tällä hetkellähän se ei niin ihan kivuttomasti se onnistu. Ja kysymys kuuluu todellakin, että miten tämmöinen pien- tai lähilämpöenergia saadaan normaaleihin kaukolämpöverkkoihin, ja siihen ehkä semmoinen toinen kysymys, että tulisiko tämä lämmön tuotanto ja lämmön siirto ottaa myös regulaation piiriin samalla lailla kuin sähkö ja sähkön siirto on tällä hetkellä, jotta se onnistuisi. Lähdetään vaikka Andersista liikkeelle tällä kertaa. Joo, lämmön siirtoregulaation piiriin. Tai se, että nämä yhtiöt, jotka hallitsee näitä kaukolämpöverkkoja, niin se on aika hankala näiden pienten tuottajien päästä sinne mukaan. Eli käytännössä niin kuin poistaa kilpailun esteitä sitäkin verkossa, jotta sitä voisi vapaammin sinne syöttää. Miksipä ei? En omista lämmönsiirtoverkkoja, niin sitä näkökulmaa tähän ei ole, mutta taas niin kuin samalta pohjalta kuin yleensäkin niin kuin sähkön pientuotantoa, että jos me rajoitetaan niin kuin sinne työnnettävää energiaa tai lämpöä jollain tavalla ja halutaan sellainen verkko, jossa toimijoita on enemmän ja sillä tavalla saadaan siihen varmuutta ja tuntuu suorat kädet järkeen käyvältä, mutta siis pakko sanoa, että tähän asiaan annettu henkilöstö. Nyt meidän moderaattori näytti, että aika rientää, niin otetaan tähän nyt ihan lyhyet vastaukset jokaiselta. Hanna ja sitten Eija ja Harri ja niin edelleen. Sitäkin voidaan tarkastella. Regulaation piirin kyllä. Joo, se on välttämätöntä, että me saadaan nämä älykkäät lämpöverkot aikaiseksi ja hajautettu systeemi toimii. Tosi kiva vastata lyhyesti tähän näin, mutta kyllä myöskin lämpöverkot voi pitää avata markkinoille, ja jos ei se mennä sillä avaamiskuviolla, niin pakottaa, että voidaan ottaa nämä erilaiset energialähteet mukaan, niin samalla kuluttajille antaa mahdollisuus osallistua siihen markkinaan, pitää avata. Ehdottomasti ehkä. Ehdottomasti ehkä.
Meillä on tosiaan aika varmaan tässä mennytkin jo, niin omasta puolestani kiitän teitä. Me ei ehditty käsitellä kaikkia asioita, joita olin suunnitellut, mutta ehkä vähän sen arvasinkin, mutta ehkä me tästä jotain saatiin irti. Mun tavoitteena oli se, että tavoitteiden taustalle saataisiin jotain konkretiaa keinoista, ehkä sieltä jotain tuli, mutta ymmärretään tietysti, että nämä asiat on isoja kokonaisuuksia ja niitä ei voi yksiselitteisesti purkaa, mutta jotakin eroja saatiin puolueilta siellä ja musta hyviä vastauksia ja mulla oli erittäin kivaa täällä ja omasta puolestani kiitän teitä ja menestystä kaikille teille vaalikentille ja hyvää kevättä ja kiitos myös osallistujille. Mä en tiedä, haluatko järjestäjät tähän loppuun sanoa jotain. Anni Mikkonen aina jotakin.